Joo, eli moikka vaan kaikille. Mä lupasin tehdä näistä mun vaatteista tämän videon, että mitä mä ostin sellaista. Ja joo, mä oon just menossa nukkuun, niin mä nyt laitoin mun hiukset tänne aika mahtavasti, niin joo. Eli siis mä ostin tämmöset mustat housut, ihan vaan perusfarkut. Maksoi 45 €. Et sillä aika kalliit, mutta on tosi hyvät. Ja sitten mä ostin tän paidan. Tää on ihan pitkähihanen, tämmöstä tosi mukavaa materiaalia. Ja sitten mä ostin tän topin. Ja sitten mä ostin kanssa tämmösen. Niin ja tää oli 25 €, mut mä sain siellä kassalla alennusta. En tiedä miksi, mut siinä oli joku mies. Ja se antoi mulle 5 € alennusta. Niin, ja sit mä ostin tän vyön, mikä mulla on päällä. Niin, mä nyt näytän sen teille tässä samalla. Niin se on niinku tämmönen. Tämmönen ihan perus. Tämmönen kiva. Mä tykkään tämmöisistä vaatteista. Joo. No. Ei mulla sit mitään sen erityisempää, että moikka vaan ja mä menen tästä nukkumaan.